Olet ehkä luonut monimutkaisen tai yksinkertaisen objektin, joka koostuu monesta eri osasta. Joskus on syytä yhdistää nämä eri osat. Eli oikeaklikkaan ensin yhtä ja Shift-näppäimellä toista. Menen sitten Object-valikkoon ja valitsen Join. Näemme tässä, että nämä kaksi eri objektia yhdistyivät yhdeksi. Jos haluan tämän tulostaa, menen File-valikkoon, Export, STL, annan tälle nimen, ja skaalauksen piti olla 10, jos käytämme Ultimakeria, ja tallennamme tämän mallin. Viimeisessä ruukussa katsomme vielä, miten voimme tarkistaa, että tulostettava malli on varmasti ehjä ja oikea.